Tervetuloa Osaa oveen! Osaa ovi hakijapalveluista saat hakeutumiseen liittyvää ohjausta ja neuvontaa. Ovessa sinua palvelevat ammattitaitoiset, opinto-ohjaajat ja neuvojat. Ovi on avoinna kenelle tahansa, joka on hakeutumassa ammatilliseen koulutukseen ja tarvitsee lisää tietoa hakeutumisesta. Osaa ovi hakijapalveluissa tarjoamme yksilöllistä uraohjausta 5 opinto- ja uraohjaajan voimin. Osaa ovi palvelee verkossa ja paikan päällä Oulun bisnesasemalla läpi vuoden. Tavoitat oven ohjaajat puhelimitse, sähköpostilla sekä chat-palvelun kautta. Voit myös tulla käymään paikan päällä ovessa. Tarkista kuitenkin aukioloajat ennen kuin tulet. Osao. Kaikki on mahdollista.